Se on penneä kiehumassa. Volyymea pienemmäksi. Niin, sitä pullotetaan. Täällä meillä odottaa hiukan oliiveja, tomaatteja ja valkosipulia. Sinne vähän mustaa pippuria sekaan ja homma jatkuu. Pasin tomaatit ja valkosipulit sekaan. Vähän aika näitä hemputellaan. Mietin, että avaisiko purkin tomaattia vai ei. Vai laittaisiko lirpun valkoviiniä ja sitten hiukan tomaattipyreettä, jos se vaatii. Joo, se voisi tehdä. No niin, nyt on tomaattipyreettäkin hiukan lisätty. Täällä on kiekurat. Ja valkoviiniä lorauksen tuli aika hyvä tuoksu muuten, sanoisin. Nyt ihan pienellä tulella ja varotaan, että pasta al denteytyy. Taustalla naksahti kahvikoneessa, on valmis. Ja ulkona on vähän tuommoinen supersyssyinen keli. Tästä. Palaamme asiaan, kun saamme pastat sekaan. Mitä sä katsot? Homma jatkuu sen verran, että nyt ruvetaan latomaan. Meillä on muutama minuutti jäljellä keittoaikaa, joten ruvetaan siltä. Pennejä kattila puolelle. Tuli muuten vähän liikaa. Tämä on niin kuin kolme hengen annos, niin kuin, ja mä teen itselleni. Aivan liikaa. No, vedetään sitä sitten vaimon kanssa iltapalaksi. Ei tämä mitään huonolta näytä. Stroltsino makkaran siipaletta siinä seassa on. Mun piti laittaa chiliöljyäkin sekaan, omatekoista chiliöljyä, mutta se ei ollut kestänyt säilytystä. Annikin kosto oli homeessa. Ei sitä silloin voi laittaa. Sitten laitetaan oliivit sekaan. Hiukan keitinlientä. Basilikaa kun olisi, niin voisin tällätä sekaan, mutta mulla ei basilikaa ole kasvanut. Ja sitten pekorinoa tietysti rastetaan hulluna tuohon päälle. Mä voisin aloittaa sen raastamisen tässä kohtaa. Tai oikeastaan sitten kun kello pirahtaa, niin mä otan sen syrjään ja rupean raastamaan. Al dente ist ein Mann. Pitäis pirahtaa jo. Ihan tilkka.
No niin, nyt pirahtaa hälytys. Liekit alta. Se olisi voinut tehdä vähän niin kuin etukäteen tässä, merkevämpää hommaa. Mitäs näyttää? Lisää juustoa, huutavat. Tästä nuhan elälle. Lounas. Koitetaan syödä. Tätä pari kauan. Lautanen ihan viereen, ettei pudoteta väliin. No, ja oliivi siihen vielä. Noi. Siihen vielä. Bon appétit. Tai bon appétit, kuten Erkki sanoo. Ja siitä katsoo. Enkä mä tuon saa syötyä.